Kiitoksia. Lähdetään ihan ensin siitä liikkeelle, että kuinka moni teistä on käyttänyt tätä lisäosiota tai teidän organisaatiossa yksikössä on mahdollista käyttää tätä lisäosiota. Eli jonkin verran. Ja teillä on varmaan jonkinnäköiset omat kriteerit tai semmoiset, että minkä mukaisesti kenelle teette. Ainakin nyökättiin sieltä päätä, ettei ihan sattumanvaraisesti. Mutta ihan tästä taustasta vähän, että minkä takia tätä on lähdetty tekemään. Eli ihan silloin, varmaan tuossa 2010 paikkeilla jossain siellä kohtaa, niin rupesi tulemaan niitä kysymyksiä meille, että kun on kuitenkin asiakkaita aina, joille se laitoshoidon, mä puhun muuten tänään nyt ainoastaan tästä laitoshoidon, että se kotihoidon tämmöinen kriteeristä tai suositus, milloin tehdä, niin on vasta vaiheessa. Niin tämä on nyt laitoshoitoa koskien. Niin tavallaan niitä asiakkaita, että se laitoshoidon RAI, niin ei kuitenkaan anna riittävää kuvaa siitä, että niistä mielenterveydellistä ongelmista ja kysymyksistä. Se oli se toinen asia. Ja toinen asia, semmoinen iso asia, mitä tuotiin esille, niin oli tämä RUC-järjestelmä. Ja siellä on ne mielenterveysosiot, mihin menee näitä, millä on mielenterveysongelmia, niin menee niihin RUC-luokkiin. En muista niitä, kun en osaa sitä RUCia sillä tavalla ulkoa. Niin ajateltiin, ja ne ihmiset koki sillä tavalla, että se ei riittävästi tuo esille se, sitä mielenterveysongelmista kärsivän asiakkaan niin kuin hoidon vaativuutta. Ja ajateltiin, että tästä saataisiin siihen apua. Mutta että heti ensiksi niin kuin teillekin tiedoksi, että kun on RAIssa jotain tämmöisiä omia mittareita, niin kuin tämä RUC-järjestelmä, niin millään tämmöisillä lisäosioilla ei se pystytä niin kuin siihen vaikuttamaan. Mutta se, että tähän lisättiin sitten muutamia kysymyksiä ja se, että organisaatioiden ja yksiköissään on sitten mahdollista niin kuin itse miettiä sitä, että miten tästä täydennysosiosta tulevaa tietoa voidaan sitten hyödyntää ja miettiä sitä organisaation niin kuin resurssoinnissa tai koulutustarpeita arvioitaessa. Ja se, tämä mielenterveys, nämä täydennyskysymykset, niin ne pohjautuu tällaiseen, kun RAIssa on olemassa tämmöinen niin sanottu modulaarinen järjestelmä, jossa on tämmöinen CHA, joka on Community Health Assessment arviointi, ja joka on osa meidän kotihoidon arvioinnin kysymyksiä. Et siinä on sitten tämmöisiä täydennysosioita, joista mielenterveystäydennysosio on yksi. Ja tämä on niinku tästä lähdetty kehittämään. Ja sitten meillä oli käytännön työntekijöiden kanssa muutamia kokouksia, joissa käytiin läpi tätä. Me ei voitu ihan suoraan niinku sitä kääntää. Me jouduttiin hiukan muokkaamaan sitä ja kentältä haluttiin myös sitten omia suomalaisia kysymyksiä tähän mukaan. Ja tämä on ollut sitten käytössä 12 vuodesta lähtien sekä saatavilla niin laitoshoidon RAIn lisäksi ja sitten kotihoitoon. Niin, mulla oli tämä tempele, ettei tarvitse mennä. Ja se, että mistä tämä nyt sitten koostuu, eli tämä täydennysosion tiedot on, siellä on ne henkilötiedot, että ne tavallaan linkkautuu yhteen, mutta se, että siellä on pari kysymystä mielenterveyspalvelujen käytöstä, aikaisemmasta käytöstä, ja sitten tietenkin tämä psyykkinen tila on se suurempi kysymys, että siihen on suhteellisen kattavasti lähes kaikki mielenterveysRAIn puolelta otetuista kysymyksistä, jotka kuvaa tätä psyykkistä tilaa. Sitten on hiukan päihteiden käyttöä ja riippuvuuksista, itsensä ja muiden vahingoittaminen, stressi ja trauma, lääkityksestä lähinnä liittyen tähän psyykenlääkkeiden käyttöön. Ja sitten tietenkin nämä arviointitiedot niin kuin kaikissa muissakin RAI-välineissä. Ja sitten tässä on ne kysymykset, mitä toivottiin lisättäväksi tähän lisäosioon. Eli onko jouduttu kutsumaan henkilön väkivaltaisuuden vuoksi lisähenkilöä tai
vartijaa paikalle. Ja tämä nyt liittyy nimenomaan justiin siihen, että haluttiin nähdä sitä, että kun usein joudutaan tähän tilanteeseen, että joudutaan hakemaan joltain toiselta osastolta apua, tukea tilanteen selvittämiseen. Et se oli yksi. Sitten oli tämä taloudellisen hyväksikäytön uhri, tai siellä on vain muutama kysymys tähän liittyen näihin elämäntapahtumiin, eli ne on seksuaalinen hyväksikäyttö ja fyysinen hyväksikäyttö ja nyppäin yhtäkkiä muistakaan kolmatta, mutta haluttiin yleensä ottaen se taloudellinen hyväksikäytön uhriksi joutuminen, koska se on kohtalaisen yleistä kuitenkin vanhojen ihmisten kohdalla. Että joku lähiomainen tai tuttava käyttää hyväksi. Tai sitten muu merkittävä elämäntapahtuma. Ja tässä on vähän sitten laajemmin sillä tavalla, että on tullut ehkä niitä kodin menetyksiä, puolison menetyksiä tai tämän tyyppisiä asioita. Ja sitten haluttiin lisätä tämmöinen, että kuinka monena päivänä viimeksi kuluneen kuukauden aikana on juonut kerralla 3 annosta tai enemmän. Ja tämä on otettu tällaisesta alkoholiohjelmassa, joka on ikääntyneille tarkoitettu ohjelma. Ja tämä 3 annosta on niin kuin siellä määritelty ikääntyvälle ihmiselle semmoiseksi rajaksi. Ja haluttiin sen vuoksi niin kuin muokata tähän tämä alkoholikysymys, joka on muissakin mielenterveysvälineissä on kyllä käytössä, mutta että ne rajat on erilaisia, niin haluttiin se huomioida tämä ikäihmisen näkökulmasta. Ja sitten näitä havaitsemia psyykelääkkeistä haittavaikutuksia, niin se oli myös yksi kysymys. No, milloin sitten tehdä tämmöinen täydennysosio? Ja tässä on lähtökohtana, kun mä oon lähtenyt niin kuin katsomaan nyt sitten niin kuin tilastollisesti ja sen aineistojen perusteella, että miten tätä tehdään. Niin tässä on käytetty nyt laitoshoidon aineistoja sieltä 12.2 ja 15.2 oli viimeinen. Ja sitten CPS rajattiin 0-4. Eli ajateltiin heti lähtökohtaisesti jo silloin, kun kentällä käytiin niitä keskusteluja, että jos CP-kognitio on heikentynyt, että se on 5 tai 6, niin ei ole mitään mieltä enää tehdä mitään tämmöisiä täydennysosioita. Sitten tietenkin, että henkilö on tajuissaan ja että tässä on nämä kokonaisarvioinnit otettu mukaan. Ja sitten tehtiin vielä yksi tämmöinen rajaus, eli otettiin niin kuin mukaan ne yksiköt, joissa yleensä ottaen on täydennysosio mahdollista tehdä. Mutta sieltä sillä tavalla niin, että se oli tehty vähintään 10% niistä arvioiduista asiakkaista. Mutta enintään 90%. Se, että siellähän on yksiköitä, joissa se on tehty kaikille, niin silloin, jos nyt haetaan tämmöistä kriteeriä, että kenelle sitä kannattaa tehdä, niin eihän sitä niin kuin sieltä löydy mitään kriteerin perusteita, jos se on otettu, että kaikille tehdään. Niin se on vain siinä yksikössä tehty määritelmä. Ja sitten aineistoksi jäi tällainen 3600 RAI-arviointia, niissä oli sitten 37% tehty tämä RAI-arviointi tai täydennysosio. Ja 119 organisaatioita, joista puolet oli palvelutaloja ja sitten tämä loppui sitten vanhainkoti- ja terveyskeskuksen osastoja, mutta puolet tosiaan palvelutaloja. Ja tämmöinen sitten on lopputulema. Mutta mä näytän teille tämän vähän niin kuin mennä vaiheittain. Eli lähdetään ensin kysymään sitä kognition tasoa. Eli jos CPS on 4 tai 6, ei tarvitse tehdä. Koska tässä, kun kävin sitten tilastollisesti tätä aineistoa läpi, niin nähtiin se, että CPS on 4, niin silloin tätä RAI-arviointia on jo tehty selkeästi harvemmin tehty. Ja tämä oli semmoinen jo alun perinkin keskusteluissa esillä, että onko se 4 niin kuin sellainen, että kannattaako siinä kohtaa tehdä. Ja tässä nyt lopputulemana on, että ei enää ole hyötyä tehdä. No sitten jos CPS onkin sitten 0
3, niin lähdetään kysymään näitä kysymyksiä. Eli tässä on nyt sitten, mä en muista näitä ulkoa, että mun on pakko luntata. Eli onko mielenterveysasiantuntijan arvio tehty, tai onko asiakkaan mielialan tai käyttäytymisen vuoksi tehty jonkinnäköisiä ympäristömuutoksia. Eli nämä varmaan käytännössä tarkoittaa sitä, että siellä on siirretty johonkin osastolla johonkin vähän perälle, tai on tehty ehkä muutoksia sitten sen asiakkaan, että siellä ei ole muita, että hänet on laitettu yksin omaan huoneeseen, tai mitä nyt milloinkin on ollut. Sitten on ollut tämmöinen kuin aggressiivisen käyttäytymisen mittarin arvo 5-12. Ja tämä on nyt semmoinen, joka ei olekaan teillä ohjelmistossa, mutta on varmasti tässä aikana lailla lähiaikoina tulemassa, että ja liitetään sinne, että koska kuitenkin sitten tämmöisen mittarin laskeminen siinä itseksensä, niin on vähän hankalaa. Että. Ja sitten on tämä, että onko asiakkaalla skitsofrenia diagnoosi, mutta se ei yksistään, että on diagnoosi, vaan se, että siihen liittyy myös sitten joko psykoosilääkitys tai sitten rauhoittava lääkitys. Ja sitten jos joku näistä kysymyksistä on kyllä, vastaatte kyllä, niin tehdään tämä täydennysasia, osio. Mutta jos mikään näistä osioista ei toteudu, niin sitten lähdetään seuraavaksi kysymään, että no, mikäs on tämän asiakkaan ADL-toimintoja, miten hyvin hän pärjää. Arjesta suoriutuminen, että onko se heikentynyt, jos se on 2-6 välillä. Ja jos se on kyllä, niin ei tarvitse tehdä. Mutta jos se on 0 tai 1, niin lähdetään taas kysymään näitä seuraavia 3 kohtaa. Eli onko mielenterveyden esitietoja kirjattu, onko se aggressiivisen käyttäytymisen mittari 1-4, ja onko lääkärissä käyntejä 2 tai enemmän. Ja taas, jos nämä kaikki on ei, niin ei tarvitse tehdä. Mutta jos taas joku näistä on kyllä, niin tämä mielenterveystäydennysosio tehtäisiin. Ja nyt sitten aina tulee muistaa se, että vaikka tässä on nyt ikään kuin tehty tämmöinen suositusmalli näin, että tämmöisessä tilanteessa kannattaa tehdä täydennysosio, mielenterveyden täydennysosio, niin aina te käytätte sitä ammatillista osaamistanne ja mietitte, kenen asiakkaan kohdalla se olisi hyödyllinen tehdä. Että hän ei koskaan poista mikään tämmöinen, että sitä omaa arviointia. Ja kun täydennysosio on tehty, niin ne tiedot viedään ja huomioidaan siinä asiakkaan hoito- ja palvelusuunnitelmassa. Ja tästä hoito- ja palvelusuunnitelmasta niin Rauha Heikkilä sitten vielä iltapäivällä lounan jälkeenkin puhuu tarkemmin vielä. Ja no mitä sitten, eli tässä tavallaan lähdetään siihen hoito- ja palvelusuunnitelmaan, mitä tällä on annettavaa sitten siihen. Eli täältä tulee muutama mittari, eli tulee 6 mittaria. Eli itsearvioitu mieliala, negatiiviset oireet, positiiviset oireet, keits, joka on tämmöinen alkoholin käyttö, sitten mania ja väkivalta-asteikko. Nämä on nämä. Ja nyt vähän aikataulutarkistusta, siis jäljellä. Eli mä teen sillä tavalla, että mennään suht nopeasti näitä läpi. Eli mistä nämä nyt sitten muodostuu? Itsearvioitu mieliala. Eli siinä kysytään tavallaan tältä henkilöltä itseltään, että miten hän kokee. Että onko yleensä mielihyvää tuottavat asiat, että kiinnostaa, tuottaako ne tuottavat asiat. Mites tässä on kyllä nyt jotain? Yleensä enää, anteeksi, että mä tässä sekoilen.
että yleensä mielihyvää tuottavat asiat ei enää kiinnosta. On ahdistuneisuutta, rauhattomuutta, jännittyneisyyttä, surullisuutta, masentuneisuutta, toivottomuutta. Ja tämä on nimenomaan yksistään sen asiakkaan oma arviointi. Et jos hän ei suostu vastaamaan, niin työntekijä ei tähän mitään silloin merkkaa. Ja tästä saadaan arvo vain, että lasketaan nämä oireista kertyneet pisteet yhteen. Sitten on negatiivisten oireiden asteikko, joka saa 0-12 pisteitä. Eli tässä tulee sitten näitä erilaisia oireita, eli ilmaisut, myös sanattomat, jotka kuvastaa mielihyvän kokemisen puutetta, vetäytymistä kiinnostuksen kohteista, motivaation puutetta, vähentynyttä sosiaalista kanssakäymistä. Ja taas vain lasketaan pisteet yhteen, niin on mittarin arvo. Ja vastaavasti positiivisten oireiden asteikko, aistiharhat, käskevät aistiharhat. Ja näissähän niin kuin mielenterveysRAIN puolella, niin myös tässä täydennysosiossa, niin näissä aistiharhoissa ja käskevät aistiharhat otetaan aina eriksensä kysytään, koska niillä saattaa olla aina se käytännössä kumminkin sitten huomattavan joskus hyvinkin harmillisia seuraamuksia, että ne kannattaa niin kuin kysyä tai tulee kysyä eriksensä. Sitten harhaluulot ja sitten poikkeava epänormaali ajatuksen kulku. Ja sitten tässä on maniamittari, jonka sitten pistearvot onkin 0-20. Ja tässä on sitten hyvin, tässä on jo vähän enemmän näitä oireita, mitä tarkistetaan ja katsotaan. Eli korostunut itsearvostus, kiihtyneisyys, ärtyvyys, lisääntynyt sosiaalinen tai ylikorostunut seksuaalisuus, pakonomainen puheliaisuus, ajatuksen riento, tunnetilan epävakaus ja uniongelmat. Ja taas lasketaan pisteet yhteen, että nuo uniongelmat pisteytetään sitten vähän eri tavalla. Sitten oli päihdeasteikko Gates, joka saa 0-4. Eli tässä tulee näitä kysymyksiä sitten liittyen siihen, että onko joku läheinen tai henkilö itse niin kuin huolissaan siitä alkoholin käytöstä, onko henkilö kiusaantunut kuullessaan, jos joku vähän sanoo, että onko vähän liikaa, otatko vähän liikaa kuppia. Tai kokee syyllisyyttä siitä juomisestaan, aineiden käytöstä. Tai sitten on nämä krapularyypyt. Ja väkivalta-asteikko. Väkivaltaiset kuvitelmat, muiden pelottelu, väkivallalla uhkailu, muihin kohdistuva väkivalta. Ja tämä muihin kohdistuva väkivaltahan on, niin kuin, näähän on tarkoituksellista toimintaa, että nämä ei ole mitään semmoisia, mitä ihmiset ja vanhat ihmiset esimerkiksi muistisairaudessa tekee, että huitovat ja nipistet, vaan se, että siinä on se tarkoituksellisuus mukana. Ja sitten näitä, mistä ei mittaria muodostu, niin on tietenkin nämä suomalaiset lisäkysymykset. Sitten päihteistä ei tule mitään tämmöistä, ja siellä on vierotusoireet, jotka toivottiin myös niin kuin otettavan mukaan. Ja vierotusoireet on vain sillä tavalla, että on lievät vierotusoireet, vaikeat, että se ei ole mikään tämmöinen, että se itsessään kysymyksenä on jo vähän niin kuin mittarin luonteinen. Ja itsensä vahingoittumiset, niin niistä ei ole kuin pari kysymystä, koska että niistä saisi mittarin, niin niihin pitäisi olla hyvin paljon niitä mielenterveysRAIsta otettuja kysymyksiä, ja se ei ole taas sitten mielekästä, kun me puhutaan täydennysosiosta. Elämäntapahtumat ja lääkitys. Sitten tässä on, mä tein niin kuin tällaisen pienen kuvion siitä, että miten nämä mittareiden keskiarvot palvelutyypeittäin menee. Ja nyt tässä pitää huomioida se, että noiden mittarit on eri mitallisia, että näitä ei voi niin kuin eri mittaria keskenänsä katsoa, mutta tässä voi katsoa sitä yhtä mittaria, niin kuin katsoa, että miten eri toimintatyypeissä tämä menee. Ja se, että tässähän niin kuin näkee nyt sillä tavalla, että vanhainkodissa nimenomaan tämmöiset maaniset oireet korostuu.
näillä henkilöillä, jotka, joille tämä täydennysosio oli täytetty. Ja sitten taas sen tuolla terveyskeskuksessa tulee sitten esille noi negatiiviset oireet. Ja palvelutalo ehkä menee vähän niin kuin molempien tuon vanhainkodin ja terveyskeskuksen välimaastoon asentuu. Mutta se, että tämähän nyt kertoo sen, että täydennysosiota kun on käytännössä tehty, niin kyllä siellä niitä psyykkisiä oireita on. Ja että te olette osanneet valita niitä henkilöitä, kenelle se täydennysosio tehdään. Ja sitten tässä on ne lisäkysymykset arvioinneissa, joita oli eli 1325. Ja tämä on niinku lähinnä nyt sen takia, että jatkossa niinku varmaan kannattaa meidän miettiä sitten, että onko nämä niinku tarpeellisiin siinä täydennysosiossa. Että tarvitaanko me näitä kysymyksiä. Eli tavallaan, nyt me puhutaan laitoshoidosta, niin sillä puolella varmaan esimerkiksi tämä piinan juominen on varmaan semmoista, että siihen ei ehkä ole ihan niin hyviä mahdollisuuksia kuin esimerkiksi sitten tuolla palvelutaloissa ja näissä. Mutta kuitenkin tässäkin aineistossa, kuitenkin näissä, joille tämä arvio oli tehty, niin 4,6%. Ja sitten se, että oli jouduttu väkivaltaisuuden vuoksi kutsumaan, niin 6,6%. Ja tässä mä olin rajannut sen, että ainoastaan sen viimeisen vuoden aikana oli jouduttu kutsumaan. Taloudellisen hyväksikäytön uhri tai sitten elämäntapahtumia, niin taloudellisen hyväksikäytön uhria niin oli ainoastaan 1,4, mutta sitten, että esimerkiksi näitä elämäntapahtumia 12,5% oli tapahtunut. Ja sitten näitä psyykelääkkeisiin liittyvää haittavaikutuksia yli 10%. Että nämä on nyt sitten semmoisia, joita joutuu jossain kohtaa miettimään, että mitkä näistä säilytetään ja mikä merkitys ja miten näitä hyödynnetään sitten siinä osaston toiminnassa. Koska asiakkaan kohdalla, jolla nämä aktivoituu, niin tietenkin tulee hoitosuunnitelmassa huomioida. Kiitos. Kiitos Piritta. Älä lähde vielä. Nouseeko ajatuksia tästä mielenterveyslisäosiosta ja sen käytettävyydestä tässä kotihoidon ja ympärivuorokautisen hoidon raissa? Te, jotka jo käytätte, niin tuliko mitä ajatuksia tästä, kun tässä tuli tavallaan vähän suositusta, että miten kannattaa tehdä? Te, jotka olette käyttänyt, niin oikein mielelläni kuulisin sitä, että vaikuttiko tämä, että milloin kannattaisi tämmöinen, onko tämä nyt suositus tai mikä niin nimeltänsä, niin kannattaa tehdä täydennysosio, niin onko tämä teidän mielestä järkevän oloinen siinä käytännön näkökulmasta? Ota mikkiä, niin Mulla tuli semmoinen mieleen, että kun mä oon kotihoidossa ja me raivastaavat käytiin tämä koulutus, niin meillä ei ollut sitä, että kelle me tehdään. Että me ollaan niinku omatoimisesti ehkä valittu niitä, keillä on jo jotain psyykkisiä ongelmia. Mutta meillähän on ongelman se, että meidän loppuhenkilökuntaahan ei ole koulutettu tähän. Eli meitä on meidän alueella vain 2, jotka on koulutettu. Että olikohan tähän tarkoitus tehdä lisäkoulutuksia myös henkilökunnalle? Tähän en tällä hetkellä kyllä osaa vastata. Pystyttekö te sitten, jotka te olette käynyt tämän koulutuksen, niin pystyttekö te kuinka sitten ohjaamaan siellä omassa työyksikössä sitten tähän lisäosion käyttöön? No varmaan tällä hetkellä on ollut oikeastaan aika mahdotonta, että mä nyt olen sanonut muutamalle työntekijälle, jos asiakkaalla on ehkä tarve tällaiseen, että voisi vähän silmäillä sitä ja jos aikaa löytyy, niin voidaan joskus yhdessä tutustua siihen ja käydä vähän läpi sitä sen täyttämistä. Joo, mulle on tuttu toi, varsinkin tämä ympärivuorokautisen hoidon RAI, koska on ollut käytännössä käyttämässä sitä, mutta tämä Britta on ollut, kun me vedetään sellaista asiantuntijaryhmää, niin Britta on ollut yhtenä päivänä sitä lisäosioa meille avaamassa. Ja kyllä mä koen, vaikka mä koen, että mä
osaan arvioida ja tehdä, niin kyllä se vaatii kyllä vähän perehtymistä, että se ei vaan niin kuin lähde siitä, että tuossa on tuo lisäosio ja että katso tuosta noin ja lähde tekemään, että ne on sen verran, minusta se on aika haastava se lisäosio, mutta se olisi hyödyllinen ja se tieto, mitä siitä on ja mitä Brittakin tuossa toi, niin se, mutta sehän vaatii meiltä sitten sitä, että me yhdessä niin kuin lähdetään miettimään sitä käyttöönottoa ja miten sen sitten lähtee pikkuhiljaa, mistä sen lähteekin, että pienestä on aina kiva lähteä. Pieni on kaunista ja sitten se vaan isonee. Tulisiko vielä kommentteja, kysymyksiä? Siellä on. Ei, kun se ei mene, toi videoyhteys. No niin, mä Anitaakin olla Raisoftin kouluttaja. Mua lähinnä kiinnostaa nyt toi, kun tuossa oli määritelty se mielenterveyslisäkysymykset, se CPS-mittariarvo, että alle 4, niin heille ei kannata tehdä välttämättä näitä lisäkysymyksiä. Niin kokeeko tämä, onko tämä sama, koskeeko tämä sama suositus, kun nyt teillä on laatuindikaattori myös tämä osallistuminen arviointi, että voisi ajatella yleensäkin kotihoito, laitoshoito, asiakkaiden kognitioasteikon arvo, niin ajatellaanko samalla lailla tämä sama suositus, että alle 4 olisi ainakin ne, ketä ajateltaisiin, että otetaan mukaan? Siis ymmärsinkö oikein, että laskettaessa indikaattoriarvoa, kuinka iso osa asiakkaista on osallistunut omaan arviointiinsa, suljettaisiin pois CPS-4 ylöspäin? Mä lähinnä niinkään sitä palauteraporttia sinänsä tarkoita, miten me siinä tutkitaan, vaan yleensä asiakastasolla, jos ajatellaan, että mä oon esimies vaikka siellä, tai oma hoitaja, ja mun asiakas saa sen 4 arvoksi, mikä tarkoittaa, että hän on ymmärretyksi tuleminen ihan merkittävästi heikentynyt sekä päätöksentekokyky. Et millä tämä arvo, mikä nyt on määritelty, mihin se niinku perustuu? Et ajatellaanko just sitä, että hän ei ehkä tule ymmärretyksi niin hyvin? Okay. Tässä Brittan työssä se perustuu siihen, että niillä, jotka tässä aineistossa oli CPS-4 justiinsa, koska ne vitoset ja kutoset oli suljettu pois alun pitäenkin. Ja joille oli tehty mielenterveyslisäosio, heidän tämä oireisuutensa, siis näiden mielenterveyslisäosiomittareiden perusteella katsottu oireisuutensa, ei ollut kovin korkea, kun sitten taas ne, jotka olivat tämän seulan mukaan oikein tehtyjä mielenterveyslisäosioita, heillä sitten löytyi juuri tuollaisia korkeita arvoja kuin Britta kuvasi. Siis se näyttää siltä, että kun sitä on käytetty tätä mielenterveyslisäosioita sillä lailla järkevästi, kun sitä on yritetty käyttää, niin se toimii. Ensinnäkin se valinta on ollut ihan kohtalaisen järkevää, mutta sitä voi vielä täsmentää esimerkiksi juuri tällä tavalla. Se on empiirinen peruste toi, että CPS-4:nkin niin ei ole oikeastaan se kohde, jossa kannattaa mielenterveyslisäosiolla hakea lisäapua. Mutta sitten tämä kysymys, että kannattaako asiakkaan osallisuus olla sellainen asia, johon kiinnitetään huomiota, kun henkilöllä on CPS-4. Ensinnäkin asiakkaan osallisuuteen kiinnitetään huomiota heti, kun aloitetaan arvioinnin tekeminen. Ja silloin ei CPS-sää vielä ole. CPS on siinä vaiheessa, kun mietitään, että nyt meillä on tämä kotihoitoarvio tai tämä LTC-arvio, tehdäänkö vielä se lisäosio. Mutta CPS-arvoa ei ole silloin, kun aletaan tehdä sitä kokonaisarviota. Ja niin ollen se kysymys, onko tämä mun asiakkaani nyt oikeasti itse osallisena? Siinä se ratkaisu on tehtävä siinä nokatusten, heti. Onko tämä semmoinen ihminen, jonka kanssa me voidaan ihan oikeasti sitä työtä tehdä? Ja useimmiten on. Ja useimmiten pitää lähteä siitä, että on. Ja sitten vasta se lopputulos, kun lähdetään laskemaan koko
sitä indikaattoria kertoo siitä, että no joo, meillä sitten tämä osallisuuslukema on esimerkiksi 30%, no selitys on, kun kaikki meidän asiakkaat on CPS 5-6, ei kai niistä, se on uskottava selitys. Mutta ei se suositus voi olla, että unohtakaa asiakkaan osallisuus sitten, kun ne on riittävän pönttöjä. Joo, en tätä tarkoittanutkaan. Lähinnä just tästä johtamisen näkökulmasta varmaan sitten, että jos tarkastellaan, niin jos on paljon vaikka ykkösiä tai kakkosia, niin se osallisuus siinä, että olisi ainakin silloin ollut. Kiitos. Ja mä haluaisin vielä omalta osaltani lisätä tähän näin, että kun tehdään joku tämmöinen niin kuin indikaattoriksi ihan tätä tavallaan voidaan sanoa, ja jos se kehitetään niin kuin tavallaan yhtä merkitystä varten, niin se on niin kuin siihen tarkoitukseen tehty, ei mihinkään muuhun sovellettavaksi, että se on tähän, että täydennetäänkö lisäosio vai ei. Ja sitten vielä se, että tässäkin aina se hoitajan oma arvio siitä, että jos on nelonen, että hyötyisikö tämä ihminen siitä. Eihän se poista myöskään sitä. Kiitos, Britta. Ja sitten annan puheenvuoron Sirkulle ja Kaisalle. Ja siitä, että nyt alkaa se tunnin ruokatauko.